Mä oon huomannut, että tässä mun lähikaupassa ne joka ilta heitetään hävikkiruokaa roskiin. Se on myös vähän ikävää. Ja mulla nyt sattui olemaan aamupalaleipä loppunut. Ja kun se ruokakerta päätyy roskiin, mä ajattelin, että jos voisin siitä välistä ottaa jonkun paketin leipää. Hei, nyt tapahtuu jotain. Oot sä heittämässä nyt ruokaa pois? Joo! Saatko sitä ottaa? Kommentoi, koska meillä yleensä menee ihan hävikkiin. Joo, joo. Okei. Joo, et meillä on tämmöinen yleensä säännöt. Joo. Tulee vähän tälleen niinku... Mä tiedän, että on erittäin häiritsevä. Toi työntekijä parka oli todella hämmentynyt. Mut tonne se heitti ruuat roskikseen. Mä haluaisin kyllä mun leivän. Pitää varmaan soittaa jonnekin ja kysyä, että miksi asiat ovat näin. No moi, tässä Jaakko kysyi tästä Yle Kioskilta. Mä mietin sellaista, että minkä takia mä en saa ottaa teiltä roskia heitettyä ruokaa? Sitten jos jotain tapahtuu, niin millä sitten enää todennetaan, että kenen vastuulla se oli, että jos siitä tuotteesta tuleekin jotakin? No entäs jos siinä on se joku lappu, että omalla vastuulla? Riittääkö se? Kyllä se varmaankin mulle riittäisi. Ja nyt mä havainnollistan teille mun loistavilla graafikon taidoilla, kuinka paljon kaupat tuottaa hävikkiruokaa päivässä. Mä perehdyin asiaan ja sain selville, että on olemassa joitain kauppoja, jotka luopuu hävikkiruuastaan esimerkiksi nimelliseen euron laatikkohintaan. Tai jopa ihan ilmaiseksi. Mutta nämä on kuitenkin poikkeuksia ja tosiasia on se, että silti ruokaa vaan menee roskikseen. Mä tiedän sen, että mä en ole asiantuntija ja mä en varmaan ymmärrä tämän koko asian niin kuin monisyisyyttä. Mutta on tää silti mun mielestä vähän outoa tälleen kuluttajana. Eikö se ole mitään keinoa, miten tämän kaiken ruoan voisi laittaa jakoon? Jotenkin täysin älytön tilanne mun mielestä. No mut, ainakin mä sain tän mun aamupalaleivän nyt. Yes.